Ei kun huomenta tai päivää kanssa ihmiset. En oo muutamiin päiviin jaksanut oikein taas tehdä videoita. Mulla on ollut ajoitettuna muutamia. Mutta on tässä ollut kaikennäköistä säätämistä ja no eipä mitään sen hirveämmin kummempaa. Mut kuitenkin, että on ollut tekemistä. Ja sitten jos ei ole ollut tekemistä, niin ei ole jaksanut. Mulle tuli eilen, tai itse asiassa tuli jo perjantaina, näitä lankoja, staircaseja ja tajia molempia Fastekiltä. No, eihän näistä saa niinku mitenkään selvää silleen, että minkälaisia nämä on. Netistä löytyy kyllä kuvat, minkälaisia nämä on. SS-lankoja. Ja niin kuin näette, molemmat on... No vittu, ei taivu. SS316L, eli onko ne nyt SS Elite-lankoja. Mutta ja mulla oli tarkoitus tehdä niistä siis langat tuohon Meksuun, eli Apokalypseen. Mulla on nyt tää, minkä esittelin teille, mutta tajusin vasta tuossa, että SS-langalla on aivan tajuttoman paljon pienempi resistanssi kuin mitä kanttaalilla, niin ei mitenkään saanut järkevissä olosuhteissa tehtyä koileja. Me tein ihan järkyttävän kokoisia koileja ja silti en niin kuin saanut mitenkään sitä alas sitä ohmilukemma. Eli mulla oli tässä 064 kanttalipakka, en nyt muista montako kieppiä, mutta se pelasi ihan hyvin. Mutta me otin samat pakat sitten, kun eilen pitkään yritin saada tähän pakkaa aikaiseksi noista SS-langoista, joka ei siis onnistunut. Niin samat kanttalit, mitkä otin irti, niin laitoin takaisin, mutta laitoin pari kieppi vähemmän, niin nyt on 055. Ja hyvin se hönkkää. Ensinnä sen kummosempaa. Mulla oli tuossa lauantaina synttärit. 27 vuotta. Ja no, eipähän sinä sen kummosempaa. Ei mitään kummasta tosissaan. Me on edelleen vähän jumissa. Vasta heräsin tuossa, kun en saanut yöllä nukuttu ja sitten nukuin tuossa. Ja. Taas vaihteeksi. Me kyselin noita Meksu-asioita. Tämä on kuitenkin stäkki, putki, täysmeksu. Niin kyselin noita asioita koileista ja muista, kun en tiettyjä asioita löytänyt tuolta Googlesta, niin tuolla Facebookin vape-ryhmissä, niin itse asiassa voisin sanoa ihan suoraan, että tuolla Vapotteet Improved-ryhmässä kyselin Improved K18, niin aivan järkyttävä paskamyrsky nousi siitä, kun vielä mie tiesin asiat, mutta halusin varmistaa, että tuo paska ei tule silmille, niin ihan järkyttävä paskamyrsky. 1/10 vastasi silleen niin kuin järkevästi ja auttavasti. Kaikki muut oli silleen, haista vittu, lopeta niiden käyttö, älä koskekaan niihin vehkeisiin, jos et älly mitään, nänänä. Kyllä mie ohmin lain tunnen. Ei se oo siitä kiinni. Että
vähän sille oli niinku, että wow, mitä helvettiä tyypit. Että tää on kuitenkin minun ensimmäinen meksu. Ja kaikki, no melkein sitä, no yksi taisi olla itse asiassa sitä mieltä, että olisit hankkinut yksi akkusen meksun ensin. Että helpompi sen kanssa pyöri. Mutta se on ihan yhtä lailla yksi akkusen meksun, riippuen akusta, niin joudut tekemään setupin sen akun purkuvirran mukaan. Mulla on VTC5A-akkuja uusia tässä nyt niin kuin viimeen perjantaina tulleita akkuja. Ihan niin kuin tuli tää itse laitoski. Liian vähän avasin tuota. Ja niin minä en ymmärrä, mikä helvetti ihmisillä on siinä, että pitää ruveta oikeasti haastamaan Riittaa asioista. Miksi? Sitten kysyin, me poistin koko kyselyn, kysyin samoja asioita vapottajat-ryhmässä, siis pelkästään vapottajat-ryhmässä ja näin. Niin siellä ei kukaan tullut aukomaan päättään. Et siellä vastattiin hyvinkin asiallisesti. Ja myönnän, että itse en ihan kaikkea älynnyt tosiaan aikaisemmin. Ja nyt kun mulle selitettiin ne silleen, miten ne kuuluu vittu selittää, niin nyt mie älysin koko homman ja ei ole niinku mitään ongelmaa siinä enää. Että mie en vaan ymmärrä, että minkä takia joissakin ryhmissä. Samaten niinku tuolla PC-raudan keskusteluryhmä, niin siellä vanahat ukot, tyyliin 40-set ukot, viiva 50-set ukot rupeaa haastamaan Riittaa asioista, kun ihan asiallisesti menet ja kysyt jotakin, niin sulle ruvetaan päätä aukomaan, kun kysyt vaan jotakin. Mie en ymmärrä, että minkä helvetin takia. Että jos ihan oikeasti niin kun josta tietokoneesta haluaa jotta tietää, niin miksi sitä pitää päätä alkaa aukomaan, jos toinen kysyy jotakin, mitä se ei tiedä. Ja sitten jos joku toinen vaikka tietääkin sen. Siis mie en oikeasti ymmärrä nykyään tota fasepokkia. Tuntuu, että nuoriso ei enää haasta siellä sillä tavalla Riittaa niin kuin aikanaan. Mutta vanhemmat ihmiset, jotka on sinne pesiytynyt, niin haastaa Riittaa jatkuvasti. Että et voi asiallisesti kysyä enää mitään, kun sulle ruvetaan vittuilemaan tai jotakin vastaavaa. Mikä ihmisiä riivaa? En ihan oikeasti en ymmärrä. Hoho. Sitten on muutamia asioita, mitä tässä muutenkin on niinku tapahtunut tai ollut tapahtumatta, mutta siis mulla on tuossa pari kaveria, niin tai oikeastaan yksi ainut kaveri, joka ei niin kuin millään tavalla voi niin kuin älytä sitä, että samassa lähipiirissä pyörittää niin kuin samat kaverit on ne tuolleen. Niin yksi perkele on semmonen, että siis jauha toisesta paskaa toiselle ja toisesta toiselle. Ja myöskin niin kuin valehtelee tekemisiään. Oli puhe eilen illalla, että hän tulee kahvilla käymään. Näin tuossa paikallisella lähikaupalla. Ja kutuin kahville, hän sanoi, hän tulee kohta. Olin mökille tulossa, kävin hakemassa nuo langat just eilen illalla. Siitä
R-kioskilta, kun siinä on se lähiposti. Ja ei näy, ei kuulu, kysyin, että tuleeko, ei pysty, kun on peli kesken. Ja se oli paskapuhe, että hän oli kaverinsa luona, tai meidän yhteisen kaverin luona. Miksi pitää valehdella asioista? Ne on niin vittu ottaa päähän oikeasti tuo valehtelu. Miksi pitää keksiä päästään asioita tuolla tavalla, että ei niinku sitten on keitettynä perkele pannullinen kahvi valmiiksi sillä, että tullaan käymään pitkästä aikaa. Niin sitten ei niinku tullakaan. Eikä tuota ilmoiteta mitään, eikä itse kyllä tota, jos vähän niinku follow-upina voi pitää, niin erittäin hyvä kompo. Mie tykkään tosi paljon tästä komposta. Molemmat on klooneja, niin kuin on sanonut. Tää AV Applen stacki ja Apokalypsen tuo dripperi. Niin tota, verrattuna niin kuin vaikka tähän Velodekkiin, siis Velo 2, tuota, niin tässä on huomattavasti, tämä on paljon pienempi kuin Velo, no on se leveempi, mutta tuota, kuitenkin, niin tähän kun laittaa nestettä, niin sä sen 30 tippaa laittaa ja tää ei vieläkään vuoja yli. Ja kestää höyrytä vaikka kuinka pitkään ennen kuin alkaa vähän sen silleen kuivumaan. En tiedä, teenkö jotain taas väärin, mutta onhan tässä nyt isompi kaivo kuin tuossa. Enkä niinku tämän tulemisen jälkeen niin hyvin harvakseltaan tulee enää käytettyä. Käytetty tota mukana kulkee koko ajan, mutta ei, tuntuu, että ei niinku oikein mitään saa irti enää tuon putken jälkeen. Että todella hyvä kompo. Eikä ollut mikään kallis todellakaan. Tuo itse putki maksoo $24, eli joku 23€. Ja tuota, tuo Apokalypse maksoo 8€, siis molemmat on Fastekiltä. Tuo putki tuli noin viikossa. Ja tuo Apokalypse tuli kanssa, se tuli parissa viikossa, vaan tää Fastekillä tää uusi juttu, tää e-Finland-paketti, joku tämmönen, mikä vittu sen nimi oli, niin tosi nopeasti tuli tuo putki, ei mitään valittamista, ja suoraan postilaatikkoon. Mie katoin vähän aikaa, kun mulle tuli tää on nyt sotkunen, mut mie näytän, mulla on tää Demon Killerin tää matto tässä, joka on ollut jo nyt jo hyödyllinen. Me on kerran jo kaatanut kahvit tähän ja sitä ei edes näe mistään tästä, että mulla on nämä litkupullot tässä. Tähän kohti on kaatanut kahvit eikä sitä edes näe tästä, että tähän olisi mitta kaatanut. Tässä on jotakin pieniä juttuja, niin kuin tämä punainen lanka, mikä menee täällä, niin täällä on punottu vähän päin vittuja, niin kuin tuossa kohdalla. Just on tuo pullo tuossa, eipä sitä näy kuitenkaan, mutta täällä on yksi tämmönen, ehkä kaksi tämmöstä vähän punovirhettä, mutta muuten tässä ei niinku mitään vikkaa. Hiiri toimii tässä päällä ihan loistavasti, tosi minun hiiren tuo piuha ei yllä siihen. Ja tota, tää on ihan loistava tää matto, mie tykkään tosi paljon. Ja tosiaan tämä, niin ei mulla on mitään valittamisen aihetta. Mä oon lukenut kyllä netistä ja sit mä oon varmistanut tuolta vapauttajaryhmästä.
vavoitteet improved-ryhmästä, että nämä koilihommat ja nämä ja tolleen. Niin siellä on tosiaan vittu yksi tyyppi, joka vastaa kunnolla asioihin ja muut on sille haista vittu, se et tiedä mitään, mistään. Lopeta kokonaan höyryttely, kun et tiedä noita asioita, nännännää. Mitä vittua ihan oikeesti? Mie en ymmärrä, mikä ihmisiä riivaa. Siis, niinku, mie tiedän asiat akkuturvallisuudesta, mie tiedän ohmien alarajat, minne ei mennä. Eli kun tää tuli tää putki, mulla oli tässä apokalypsissa, tää oli mulle jo, niin mulla oli 0.4 setuppi. Ja se ampui aivan liian kovasti, ja sen huomasi. Mie tein tosiaan 0.6, ihan 0.50 kanttaalista on tehnyt. Itse asiassa siinäpä se näkyy. Peruskanttaali ja 0.50. Eli 2.4 kauke. Ja 0.64 tuli. Mulla on tää ohmimittari. Tämmönen pattereilla toimiva. Ja mie nyt otin tosiaan eilen, kun mie en saanut tuosta SS-stä tehtyä sitä koilia, niin me otin pari keppiä molemmin puolin pois tuosta ja tein siitä 0.55 tasan, niin se ampuu hiukan kovempaa, mutta tuntuu, että se ei silti syö nestettä kuitenkaan enemmän, että niin kuin sanot, että turvallinen alaraja on siinä 0.40, mutta että siinä vetää sen 21 ampeeria ja 25 ampeeriset akut on turvallisissa rajoissa. Eli periaatteessa 0.4 allekin voisi mennä, mutta en mene sinne, enkä lähde kokeilemaan. Että enkä mie tätä tosiaan monia höyriä vejä. Ainut mikä tässä on nyt ongelmana on se, että tässä apokalypsessa on aika pieni tuo tappi. Tähän tulee siis tää tulee suoraan akkuun kiinni, niin kuin näkyy. Niin tässä on aika pieni tuo, se on ehkä millin max tuo, mikä tulee akkuun kiinni, mutta siellä myöskin on tuommoinen kaiverrushommeli täällä pohjassa. Se näkyy jotenkuten tuommoinen upotus, mihin se akku tavallaan hakkeutuu, niin ei se akku ainakaan ota sinne, jos siellä ei oo mitään. Mutta en silti kyllä, mie aina otan akut pois tästä, kun menen nukkumaan tai jätän tän muuten. Mut tosiaan tuo vähän on semmoinen lyhyt tuo tappi tuossa apokalypsessa, että saisi olla pitempi. Siinä on ruuvipää, mutta sitä jos löysää, niin tuo dekki lähtee ilman. Eli sitä mitään hyötyä löysätä sitä, ellei sinne ottaisi auki ja laittaisi väliin jotakin pientä tiivistettä tai jotta, että sitä saisi vähän ulos ja kiristettyä sitten. Periaatteessa semmoisen homman voisin tehdä, niin se olisi taas hiukka turvallisempi. Mut tosi hyvä kompo minusta ja näin edespäin. Mutta tää nyt menee taas vähän asiasta kukkarukkuja tuohon toisessa ja tuohon toisessa ja tuohon toisessa, mutta sitä me voin sanoa, että ihmiset oikeesti siellä Facebookin puolella, jos joku tulee kysymään neuvoja tämmöisessä asiassa, haluaa, niin kuin minä haluan rakennella näitä, tykkään tehdä koileja ja tuolleen. Mien siitä Steam Enginen sivulla olevasta mittarista oikein saa selvää, että miten. Mien oikeasti älly, että paljonko tämmöisellä on ominaisresistanssi tämmöisellä langalla. Miten sen saa itse mitattua? Sen voisi joku niinku neuvoa mulle, että miten sen saa mitattua sen ominaisresistanssi, että niinku sitä ei lue missään.
yritin ehtiä sitä kyllä, mutta nämä, kun nämä on Kiinan lankoja, niin näistä ei löydy oikein mitään tiettyä. No merkinnät on niinku what? Niin. Mut ei mulla sen kummosempaa tällä kertaa, mutta rauhoittukkaa siellä Facebookissa oikeesti. Jos joku tulee kysymään neuvoa, niin neuvokkaa, eläkkeikä vittuilko. Mitä vittua? Oikeesti. Ei mulla sen kummosta. Tänne tullu tuo kanavanappi, tilausnappi ja tänne tullu tuota, edellisen vlogin tuo, tai edellisen videon, mikä on tehnyt, taittaa olla pelivideo. Niin, linkki, käykää kahtelemassa jos tykkäätte. Me ruppen tässä pari pelivideoa tekemään varmaan seuraavaksi. Ja näin edespäin, niin tuota, ei mulla sen kummosempaa. Että tota, siellä alla löytyy sitten sosiaalinen media ja linkit tuonne Instagramiin ja Facebookiin ja tuonne käykkää kahtelemassa siellä, jos kiinnostaa. Ja peukut ylös, muista jättää tykkäys ja muista tilata kanava, jos siltä tuntuu. Ja näin edespäin. Ei kun